Moi ja tervetuloa konttivuokrauksen esittelyvideoiden pariin. Mun nimi on Juha ja tässä jaksossa käydään läpi liukuovellinen kontti. Eli liukuovellinen kontti, sehän tehdään muutostyönä. Tässä se on tehty nyt 20 DC-konttiin, saa tehty myös HC korkeampaan malliin tai sitten 12 metriä pitkään. Ja sitten sen takia otettiin nyt muuten tähän sitten tämä käytetty kontti, kun jos tehdään uuteen, niin senhän tietää minkä näköinen se on. Että se on hyvän näköinen ja sitten käytetty, että kun tämä on kuitenkin vähän kuluneempi, ruhjoutuneempi, niin miltä se tässä näyttää. Että sehän on tosi hyvän näköinen, kun olemassa olevasta seinästä leikataan pala ja sitten kun se on leikattu, niin sitä pienennetään vähän se ja siihen tehdään sitten kaarmit. Ja ne maalataan ja laitetaan. Ja sitten täällä on vakiona on riippulukolle paikka, sitten on kahvaovelle ja ylhäällä on sitten suojapelti suojaamassa roiskeilta ja vedeltä ja lumelta, jäältä, muuta sitten kiskoa tuolla. Ja sitten siellä on vielä kumitiiviste sisällä, että se on niinku parempi toimiva ratkaisu. Ja sitten onhan tää nyt tehdymän näköinenkin kuin semmonen, että jos esimerkiksi laittaisi vaan joku vanerin palan tuohon roikkuun, niin eihän se ole oikein niin kuin mistään kotoisin sitten. Ja sitten alhaalta löytyy ohjuri, että ilman sitähän tämä ovi on niin kuin taitettavissa täältä. Saisi taitettua sen sitten ja menty tuolta välistä. Että tämä on niin kuin ohjurina, että sitten että kiskokka ei vääntyle ja taittule, niin se aukeaa parempi näin. Ja sitten tämähän on ihan muuten samanlainen, että pariovet löytyy päädystä. Yleisimpiä käyttökohteet tälle nyt on tietenkin sitten ihan varastointikäyttö, semmoinen, mistä voi olla kylmävarasto, sitten esimerkiksi pyörävarastoksi jossain tapauksissa, roskakatoksiksi. Sitten taas mietitään, että mihin se tulee, että jos tulee jonkun teollisuushallin pihaan tai muuta, niin tämmöinen käytetty käy aivan hyvin. Mutta sitten taas jos pannaan johonkin asuinrakennusalueelle enemmän, niin sitten totta kai uusi kontti. Ja tässä on nyt tämmöinen 140 ovi, että tästä mahtuu esimerkiksi roska-astia hyvin, kun tähän laitetaan ramppi. Ja sitten tätähän saa niin, että se olisi kaksosan, että se aukeaa molempiin suuntiin, jolla valoaukkoa voidaan saada vaikka esimerkiksi 2750 milliseksi, jos tarvitsee viedä isompaa. Sitten roskakatoksesta nyt mainittiin, niin se, että se kannattaisi tehdä melkein sillä lailla, että tämmöinen ovi riittää, mutta sitten seinät voisi tehdä niin, että nekin poistetaan ja laitetaan verkko. Tehdään seinä niin metalliverkosta sen takia, että siellä ilma huilaa koko ajan lävitte, niin se ei rupea haiseen sitten ajan saatossa. Vaikka siellä nyt on pieniä rakoja tuuletusaukkoja, mutta kumminkin niin siihen käyttöön. Ja näihin saa sitten, jos haluaa, niin ihan sähköt laitettua ja eristystä ja muuta, mutta eristystä nyt tähän ei sillä tavalla kannata, että tämähän on se ei ole tiivis sillä tavalla, että senhän saa tehtyä, mutta sähköt, valot, jos haluaa tuonne, niin näkee kulkea sitten. Tämä on hyvin yksinkertainen ja helppo ratkaisu, edullinen ratkaisu, jos tarvitsee tähän kylkeä, että aina tarvitsee pari ovia käyttää. Niin. Oikeastaan tässä oli kaikki tältä kertaa. Pysykää kanavalla. Katsotaan mitä ensi jaksossa käydään läpi. Heido!